Moikka! Mun nimi on Noora Virtanen ja tässä on vähän mun kokemuksia näistä ammatillisen opettajan opinnoista. Mitä mä oon näistä kokenut ja mitä mä oon mielestäni näistä opinnoista itselleni saanut. Ja ehdottomasti nämä opinnot on tuonut sitä mun pedagogisen osaajan ja sitä opettajan identiteettiä enemmän esiin. Ja mä oon vielä paremmin ymmärtänyt, että kuinka sitä pedagogista osaamista kannattaa tuoda esiin ja myöskin, että kuinka sitä voi hyödyntää myös siellä koulumaailman ulkopuolella. Ja tästä innostuneena niin mä tein osan harjoittelustani yrityksessä, joka ei liity koulumaailmaan. Ja mun mielestä me saatiin suunniteltua tosi hyvä kokonaisuus, että mitenkä mä pystyn sitä pedagogista osaamista tuomaan esille siinä harjoittelussa, minkälaisia työtehtäviä mä siellä tein. Ja mun mielestä oli tosi kiva, että tämä yritys, missä mä osan harjoittelustani tein, niin on semmoinen, mikä mua on jo pidemmän aikaa kiinnostanut. Mä sain sieltä valtavan hienon kokemuksen sekä myöskin itselleni uusia verkostoja. Ja näiden opintojen ja harjoitteluaikana mä oon saanut myös rauhassa hakea sitä mun omaa tyyliäni olla opettaja, että minkälainen mä olen opettajana, että kuinka mä vaikka toimin ja kuinka mä ilmaisen asiat ja mitkä on mulle henkilökohtaisesti tärkeitä asioita siinä opettajan työnkuvassa. Ja myöskin opintojen aikana niin mä oon löytänyt semmoista rentoutta ja myöskin varmuutta siihen mun omaan työskentelyyni. Ja noitten harjoitteluaikana mä osallistuin myös erilaisiin webinaareihin ja live-luentoihin. Ja ne on mun mielestä niin kuin valtavan hyviä tilaisuuksia, että sä voit vähän tarkkailla muiden esiintymistä ja miettiä, että mistä se hyvä ja vaikuttava esiintyminen koostuu ja mitä voisi olla semmoisia palasia, mitä mä voisin vaikka omaan työskentelyyni ottaa ja mitä mä voisin tulevaisuudessa omassa työskentelyssäni hyödyntää. Ja ylipäätänsä niin mä koen, että nämä opinnot on juurikin nostanut sitä mun sitä semmoista pedagogista osaamista esiin ja sitä ajattelua ja mä koen, että se on tosi tärkeetä ollut mulle itselleni. Mä oon saanut paljon uusia vinkkejä ja ajatuksia, että kuinka mä voisin toimia, miten mä haluan toimia, miten mä en välttämättä halua toimia, että mikä niin kuin voisi sinne mun tyyliin sopia mun työskentelyotteeseen. Ja ehdottomasti, jos yhtään mietit, että tämmönen pedagoginen osaaminen voisi olla se, mikä suakin kiinnostaisi, niin hae opiskeleen. Mun mielestä on ollut ihan mahtava ja mä oon kokenut, että mä oon ammatillisesti saanut tosi paljon näistä opinnoista.